Hei, minä olen Ossi Hannula Päijänteen metsänhoitoyhdistys LKV:stä. Meillä on nyt myynnissä 2 Päijänteen omarantaista vapaa-ajan rakennuspaikkaa. Nämä tontit sijaitsevat Jyväskylän Korpilahden Vespuolen Päiväkunnan kylässä täällä Rutalahden rantamaisemissa. Molemmille tonteille on hyvät tieyhteydet ja sähköt, ne ovat lähellä. Rakennuspaikat ovat kooltaan noin 5500 ja 3500 neliötä. Jos paikat rupeat kiinnostamaan, ota yhteyttä. Meidän kotisivujen kautta löydät lisätietoja tai etuovi.com-palvelusta.